Tässä on Jussi työpaikallaan. Tänään Jussi aikoo tilata T-paitoja yrityksen logolla. Juuri silloin kollega Pirkko tulee huoneeseen. Mehän olemme tilaamassa niitä T-paitoja, Pirkko sanoo, ja ehdottaisin ideegruppia sinulle. Kannattaa varmaan hankkia laadukkaat paidat, nyt kun kerron hankimenne firmalle. Jussi on kuitenkin sitä mieltä, että ei sillä laadulla niin väliä ole. Ja tilaa halvat T-paidat. Ja jää sitten odottelemaan toimitusta. Eräänä päivänä pakettiauto saapuu yrityksen pihaan, mukanaan Jussin halvat T-paidat. Laatikko kannetaan toimistoon ja Anna saapuu ensimmäisenä paikalle katsomaan T-paitoja. Mutta hän ei näytä kovinkaan innostuneelta nähdessään paidat. Myös muut kollegat saapuvat paikalle katsomaan T-paitoja. Paitojen kangas on kovin ohutta, eikä yrityksen logokaan ole aivan suorassa. Painatus ei näytä edes terävältä. Jussi kuitenkin perustelee, että eihän niitä kuitenkaan montaa kertaa käytetä. Mutta siinä Jussi on väärässä. Suomalaiseen tyyliin ei nimittäin kuulu heittää pois vaatteita pelkästään siksi, että logopainatus ei ole aivan onnistunut tai että laadussa ei ole hurraamista. Haluammekin kertoa Jussille ja kaikille muille, jotka luulevat, että T-paidat häviävät yhden käyttökerran jälkeen, että tämä ei pidä paikkaansa. Myös vähemmän edustavat yritys-T-paidat jatkavat elämäänsä ja pompahtavat esiin aina uudelleen ja uudelleen eri yhteyksissä. Epäedustava T-paita jatkaa siis yrityksesi imagon viestimistä vielä pitkään. Mitä siis tehdä huonoille T-paidoille? Ne kannattaa jättää kokonaan tilaamatta. Ajatukset kertakäyttöisistä T-paidoista kannattaa jo alussa heittää roskakoriin. Mutta asia kannattaa ajatella positiivisesti. Laadukas ja tyylikäs T-paita edustaa yritystäsi kaikkialla, missä se näkyy. Me Idegroupissa tarjoamme yrityksellesi vain laadukkaita ja edustavia T-paitoja kilpailukykyiseen hintaan. Idee. House of Brands.